Kiitos puheenjohtaja. Muutama lyhyt kommentti. Koitan olla niin rakentava kuin suinkin näiden puheenvuorojen jälkeen pystyn. Ensinnä ihan budjetin laatimisesta ja budjettineuvottelusta. Toivoisin niiltä puolueilta, jotka nyt vaatii lisämenoja ja panostuksia lapsiin ja eläkeläisiä ja kaikkeen muuhun hyvään, niin ensi kerralla kun näistä budjeteista neuvotellaan, niin kannattaa olla läsnä ja paikalla. Jos sieltä kävelee ulos, niin silloin ei pääse vaikuttaa ja silloin on myöskään turha jälkikäteen sitten voivotella sitä, että kun rahat on kohdistettu väärin. Et kaikki siellä joutuu kirskuttelemaan hampaita ja verissä päin sieltä näinä päivinä kaikki tulee pois. Mutta silloin kun ne päätökset tehdään yhdessä, niin niiden takana kaikki sitten pystyy myös seisoon suoraselkäisesti. No sitten, mitä tarkoittaa parempi talous tänä päivänä? Tämä on nyt muutaman kerran tässä puheessa kuultu tämä termi. Meidän taloushan ei siis ole yhtään parempi, vaikka meillä tase pikkusen tai tuo tulos onkin pikkusen parempi. Espoon kaupungin talousarvion mukaan meidän velkakanta kasvaa vuoteen 2024 mennessä noin 5,3 miljardia euroa. Ja me ollaan siis 300 000 asukkaan kaupunki. Ei meidän talous ole millään tavalla kestävällä pohjalla. Me ollaan aivan hirvittävässä kuopassa, ja jos nyt ei asialle tehdä jotain, niin sitten tämä katastrofi kaatuu oikeasti meidän lapsien syliin. Ja kehotan erityisesti heitä, jotka on huolissaan esimerkiksi tulevaisuuden ympäristöarvoista ja ympäristöpolitiikasta, niin miettiä, että talous on ihan samanlainen elukka kuin tuo ympäristöpolitiikka. Että jos me eletään velaksi, niin se joku muu joutuu sitten myöhemmin tulevaisuudessa maksamaan sen velan. Se, että meillä on nyt enemmän rahaa kuin mä oon aikaisemmin budjetoitu, niin siitä iloitseminen on suunnilleen yhtä järkevää kuin se, että olisi ottanut just pikavipi ja sitten suitsuttaisi sitä, että nyt on hurjasti paalua tilillä. Ei ne hallitukselta tulleet tai valtiolta tulleet rahat niin ole mistään tyhjiöstä ilmestynyt, vaan ne on meidän rahoja. Kaikkien meidän palkansaajia ja kaikki, jotka käy töissä ja kaikkien suomalaisten rahoja. Ihan samasta lompsasta ne tulee huolimatta siitä, että tuleeko ne Marinin hallitukselta vai kerätäänkö ne kuntaveroin. Että semmoinen Marinin hallituksen messianinen suitsuttaminen voisi tässä vaiheessa olla kyllä ihan paikalla, että jos se loppuisi, koska meiltä ne rahat tulee. Ja yhä harvempi espoolainen käy töissä, niin kuin tässä on puhuttu, joten sekin entisestään heikentää tätä meidän kestävyysvajeen tilannetta. Jos me halutaan turvata palvelut lapsille ja opiskelijoille ja nuorille ja eläkeläisille ja kaikille apua tarvitseville, niin kuin me kaikki varmasti halutaan, niin meidän on pakko ruveta leikkaamaan sieltä, mikä ei ole oikeasti tarpeellista. Ja meillä on pakko tässä meidän kaupungissa olla kohteita, josta me yhdessä neuvottelemalla löydetään niitä säästötoimenpiteitä, jotta me voidaan pitää huolta heistä, jotka sitä apua oikeasti tarvitsee, ja ettei tämä taloushomma, tämä talouskurimus kaadu meidän lasten maksettavaksi joskus tulevaisuudessa. Meidän nyt valtuutettuina on tehtävä niitä päätöksiä, että meidän lapset ei joudu niitä tekemään parinkymmenen vuoden päästä, koska me oltiin niin selkärangattomia, että me ei niitä uskallettu tehdä. Ja sitten mitä tulee tehostamiseen, niin tehostaminenhan ei tarkoita sitä, että esimerkiksi sairaanhoitajat juoksisi nopeampaa siellä töissä tai että he purtaisi pitempiä päiviä. Tehostaminen tarkoittaa sitä, että reitti valitaan paremmin, ei sitä, että juostaan nopeampaa. Ja mä oon tehnyt työkseni tätä prosessikehittämistä ja toimintamallien kehittämistä, ja mä en ole eläissäni vielä törmännyt organisaation, jossa ei olisi reilusti kehittämisen varaa. Se, että miten se tehdään, niin se on sitten virkamiestyönä saattaa olla, että joutaa valmistelemaan tai kuntakonsernien johdon opastuksella, mutta joka tapauksessa tehostamisen varaa aivan varmasti on. Kiitos. Kiitoksia.